Mutta nyt siihen asiaan, josta Kirsi tuossa jo mainitsi, eli 9 kuukauden takaisin uutisiin, jotka hätkäyttivät koko Suomea. UPM ilmoitti silloin Voikkaan tehtaan sulkemisesta. 670 ihmistä jäi ilman työtä ja hetken kuluttua kuulemme, miten näiden irtisanottujen on käynyt. Kohtalotovereita heille löytyy kuitenkin muualtakin Suomesta. Elektroniikka-alan yritys Efore työllisti vielä 90-luvun lopussa noin 300 saarijärveläistä ja sen jälkeen tämä yhtiö ryhtyi parantamaan kannattavuuttaan. Toimintoja siirrettiin sen seurauksena muun muassa Viroon ja Kiinaan. Irtisanomisia on riittänyt vuosi toisensa jälkeen ja nyt näemme, että miten saarijärveläiset ovat etsineet itselleen töitä. Saarijärvi on noin 10 000 asukkaan kaupunki Keski-Suomessa. Saarijärven yrityselämän lippulaivana oli pitkään elektroniikka-alan yritys Efore. Tänä syksynä varmistui, että Efore sulkee Saarijärven tehtaansa vuoden vaihteessa. Työt loppuvat tai ovat jo loppuneet lähes 200 ihmiseltä. Irtisanotut eivät ole kuitenkaan luovuttaneet, vaan he ovat etsineet ahkerasti uusia työpaikkoja. Esimerkiksi Paula Lehtosen työt loppuivat Eforella viime keväänä. Uusi työpaikka löytyi kesällä. Oikeastaan mä vaan soittelin muutamiin yrityksiin ja laitoin niitä työpaikkahakemuksiakin. Ja sitten tämän mä nyt kuulin, että tänne olisi syksyllä tulossa varmaankin työmahdollisuuksia, niin sitten mä soitin vaan tänne ja sain sitten haastattelukutsun. Niin kävin Anun haastattelussa ja hän hyväksyi sitten minut tänne. Myös vuosi sitten Eforelta kenkää saanut Tuija Taipale löysi uuden työpaikan. Kävin ensin sen muutosturvahakukurssin ja sitten tuli mieleen, että niin voisi sitä itsekin tietysti kysellä alustavasti, että olisiko missään mahdollista. Ja tänne sitten urkeni paikka. Taipaleen ja Lehtosen työnsaantia on auttanut oma aktiivisuus. Lukuisat puhelinsoitot ja harjoittelupyyntö saivat uuden työnantajan pään kääntymään. Siinä näkee jo ihmisen työmotivaatiosta, että onko se kohdillaan. Että jos ihminen itse ottaa yhteyttä, niin melkein voi vannoa, että sitten kanssa työtä tulee tehtyä. Uuden työpaikan saaneet entiset eforelaiset kannustavat muita irtisanottuja. Kyllä sitä kannattaa kysellä eri firmoista, mitä on mielessä ja sitten kurssien kautta. Pakkohan se on lähteä itse. Eihän sitten kukaan hae kotoa töihin. Se on vaan yritettävä. Ja se, että soittaa rohkeasti vaan. Eforelta irtisanotut ovat tehneet rohkean vedon, sillä he järjestävät omat rekrytointimessut Saarijärvellä huomenna. Paikalle on kutsuttu yrityksiä, jotka voivat tutustua tarjolla olevaan työvoimaan internetin kautta osoitteessa www.ammattilaisetareenalla.fi. Tarjolla on 100 koulutettua ihmistä. No nythän on suuresti puhuttu siitä, miten on työvoimapulaa, mutta täällä meillä on työvoimaa tarjolla kyllä useammallekin yritykselle. Ja varmaan pienellä täsmäkoulutuksella saadaan ihan useammankin alan, että eihän tämä ole pelkkä elektroniikka, me ollaan laaja-alaisia osaajia ihan kaikki tyyni. No on siis Saarijärvellä, mutta miten Voikkaalla? Meillä on täällä asiasta tullut puhumaan Sikäläisen UVM:n tehtään entinen ammattiosastopuheenjohtaja Jukka Mäkelä. Hyvää huomenta. Huomenta. Onko tuossa Saarijärven jutussa mitään tuttua? Joo, olihan siinä paljonkin tuttua siinä, että mitä oli näitä, että on näköjään järjestää itse näitä rekrytointeja, mutta meillähän oli tällaiset vastaavanlaiset koulutuspaikkojen messut. Sen järjesti kyllä sitten työvoimahallinto ja UPM yhdessä ja ammattikorkeakoulujen ja oppilaitosten kanssa. Niin kuin näytettiin, että tarjolla on. Joo. Ja se, mikä tuossa tuli heti ensimmäisenä mieleen, oli se, että ei olla pelkkiä elektroniikkaa, ei Voikkaallakaan olla pelkkiä paperimiehiä. Että kyllähän siellä on monen ammatin osaajia ollut. No sinä itse olit Voikkaalla 22 vuotta ja rapiat päälle ja 9 kuukautta sitten tuli aika ikävä ilmoitus. Miten itse olet sen jälkeen pärjännyt, työllistynyt? No täytyy sanoa, että aika hyvin olen pärjännyt. Että nykyisin olen Neste Oyj:llä tuossa Kilpilahden jalostamolla ollut nyt lokakuun puolesta välistä saakka. Että henkilökohtaisesti ei ole niin kuin silleen, asiat on aika
hyvin. Mutta 22 vuoden jälkeen etsiä uutta työtä. No joo, se on aika sellainen kokemus kerran. Oikeastaan en ole ihan varma, voiko sanoa, että on töitä kysynyt, vaan koska mä menin tämän ammattikoulutuksen kautta, eli kunnallisen ammattikoulun ja sitten yhtiön omat ammattikoulu. Siinä välissä ei taidettu edes kysyä töitä missään, vaan se oli itsestään selvä, kun yhtiön ammattikoulun kävi, niin se oli työpaikka silloin varma. Että tavallaan jossain mielessä kävi hyvin. Tavallaan jossain mielessä kävi hyvin. Siellä on nyt sitten 9 kuukautta mennyt tästä irtisanomisilmoituksesta ja siellä on enää ollut huoltoväkeä paikalla. Mikä siellä on ollut tunnelma? No ei kai ne tunnelmat ole juurikaan muuttunut keväästä. Kyllä ei voi sanoa, että mitkään hilpeät tunnelmat on. Eikä varmaan tukkan olemaan vähän aikaa. Niin kuin paikkakuntana koko Voikkaa Kuusainkoski, koska sehän naapuritehtaaltakin laitettiin sitten paperikone seisomaan, niin se niin kuin tavallaan vähensi niitä työmahdollisuuksia voikkalaisilta UPM:n sisällä. Eräs voikkaalainen käytti meille sellaista sanaa kuvaamaan tätä tunnelmaa. Käytti ihan sanaa viha. Varmaan vihakin on joillain, mutta viha, masennus, mitä niitä nyt on, tällaisia hammasta purren suomalaisia perituntoja. Mutta kyllä varmaan sisua ja tällaista ja se, millä silloin pärjättiin. Nyt en tiedä sitten tietysti, kun tehdas on tyhjä ja ihmiset on kotona, mutta se, mitä töissä pärjättiin silloin, kun oltiin vielä, niin se oli aika raaka tällainen huumorikin, niin musta huumorikin siellä työpaikalla. Niin huumorillahan suomalaiset on mennyt pahoistakin paikasta. Mutta millä siellä nyt pärjätään? Nyt en tiedä, millä pärjätään. Kun ajatellaan, että työhän on aika pitkälle, se on 3/3. 8 tuntia päivässä, niin se on 3/3 vuorokaudesta, 3/3 elämästä, niin kyllähän aika iso määrä sosiaalisia suhteita nyt niin kuin tavallaan loppuu. Ja se on ollut varmaan monelle tärkeä paikkakin. Tiedänkin sellaisia, joilla se on niin kuin tavallaan ollut sellainen paikka, että lähestulkoon ainoat sosiaaliset suhteet. Mutta nyt kun se työyhteisö on loppunut, niin mitä sen tilalle, niin sitä en tiedä sitten. No silloin UPM keväällä julkisti ison tukipaketin auttamaan uuden työn löytämisessä ja koulutuksessa. Ja jos yrittäjäksi aikoi, niin sitäkin varten oli tukea. Miten sinä arvioisit, että miten se paketti on toiminut? No ei se varmaan kaikilta osin ole toiminut se paketti, koska siellä luvattiin aika paljon. Ja aika paljon nyt, mitä olen kuullut juttuja, niin aika paljon on pettymyksiä tullut. Vähän sieltä sun täältä. Asiat ei ole ihan kaikki mennyt niin kuin alun perin luvattiin. Mikä siellä on? Minkälaisia pettymyksiä? No niitä on tietysti korjailtu tässä. Sanotaanko näiden yritystukien osalta sieltä tuli yllätyksiä, mutta nehän nyt ei tietenkään ollut, että tavallaan sinne tukipaketteihin sinne tuli verottajat, ihmiset laski, että sai niin paljon tukea, mutta hupsis keikkaa sitten menikin puolet pois. Ja tällaisia näin, mutta nämä nyt on varmaan korjaantunut tässä loppusyksyllä, alkutalvesta nämäkin asiat. Ja sitten ja mitä kuulin tuossa nyt ihan muutama päivä sitten, niin nämä koulutuksetkaan ei ole ihan lähtenyt niin pyörimään, kun on työvoimaviranomaiset ja lupaillut, että alun perin oli puhetta, että 2 on ryhmä jo, että silläkin jo järjestetään koulutusta, mutta se ei nyt ihan taida pitää paikkansa. No kysytäänpä tilanteesta, että mitä mieltä siitä ollaan UPM:llä. Meillä on puhelimessa tuotantoyksikön johtaja Aki Kohonen Voikkaan tehtaalta. Oikein hyvää huomenta. Hyvää huomenta. No miten tukiohjelma on teidän mielestänne auttanut entisiä Voikkaan tehtaan työntekijöitä? No tähän mennessä meillä on löytynyt ratkaisu 454 henkilölle ja heistä 320 ihmistä on työllistynyt. 60 ihmistä on tällä hetkellä uudelleenkoulutuskuvioissa mukana ja 74 ihmistä on siirtynyt eläkejärjestelyyn piiriin. Eli tämä on kyllä meidän näkökulmasta mennyt huomattavasti paremmin kuin mitä keväällä oletimme. Kuinka monta ihmistä siellä on sitten ulkopuolella vielä kaikesta koulutuksesta tai työstä? Tällä hetkellä meillä on noin 230 henkilöä, joille ei ole löytynyt vielä ratkaisua. Mutta tähän liittyen olemme muun muassa palkanneet ulkopuolisen rekrytointiyrityksen, joka yhdessä työvoimaviranomaisten kanssa kartoittaa lähialueella mahdollisia työpaikkoja, jotta myös näillekin ihmisille löydettäisiin ratkaisu.
Onko tämä se lisäapu, mitä olette ajatelleet näitä varten, vai olisiko kenties jotain muuta? No pääsääntöisesti, mitä me olemme saaneet tässä tämän prosessin aikana, palautetta on ollut positiivista. Ja sitten tässä on vaikeista asioista kysymys ja aina asioita voi tehdä paremmin. Mutta niin kuin tuossa alkuhaastattelussa tai tuossa pienessä kuvanpätkässä tuli, niin tässä korostuu erityisesti ihmisten oma-aloitteisuus ja sitä kautta nämä ratkaisut syntyvät. Eli viime kädessä ihmisten aloitteellisuus ja halu tehdä tulevaisuudessaan jotain uutta, niin se on ratkaisevaa tässä tämmöisessä tilanteessa. Tunnelma Voikkaalla on edelleen aika tietysti ymmärrettävästi hyvin alakuloinen ja siellä on vihaa ja katkeruutta ja väsymystä tähän kaikkeen tilanteeseen. Miten tämä on näkynyt teille? No vihaa ja katkeruutta en ole itse kyllä suoranaisesti havainnut. Ja jos tilannetta vertaa viime kevääseen, niin kyllä näin selkeästi on havaittamissa, että toivo on virinnyt myös Kuusankosken alueella. Ja kun katsotaan tässä tulevaisuuteen, niin uskon, ja niin monen kuusankoskelainenkin uskoo, että tästäkin tilanteesta jatkossa selvitään. Vielä kysyisin sitä, että miten koette, että minkälainen tunnelma tässä on teidän ja voikkaalaisten välillä tällä hetkellä? Minä sanoisin, että suhteessa ammattiosastoon ja niiden henkilöiden kanssa, joiden kanssa minä olen ollut tekemisissä, niin tietysti ihmiset jonkun verran katkeruutta on esiintynyt, mutta yhteistyö on sujunut hyvin tässä vaiheessa ja muun muassa meillä oli tilaisuus voikkaalaisille vielä kerran tavata työtovereita ja yli 300 ihmistä tuli tähän paikalle, joka kuitenkin kertoo siitä, että ihmiset katsovat näitäkin asioita jo tulevaisuuteen päin. Kiitoksia haastattelusta. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Siis lukuja, jos sanoo siis 680 454 on saanut jonkun ratkaisun, 230 vielä ulkona. Jukka Mäkelä tuossa hymyilit monimerkityksellisesti puhelun aikana. Miten kommentoit? No joo, tavallaan ei hymyilin tähän näin, että tähän Akin kommentti, että hyvin on pystynyt asioita hoitamaan, että näin on, että kyllä Akinkaan on pystynyt asioita hoitaa oikein hyvinkin. Että tietysti tuo 230, niin se ei hymyilytä, että se on iso määrä kuitenkin. Ja itse arvelin silloin syyskuussa, että se 100-150 on sellaista, joille ei tule löytymään minkäännäköistä, että se ei tietysti hymyilytä. Miltä sinun mielestä kuulosti se ajatus, että siellä on konsulttifirma ja kartoitetaan alueelta tämä, mitä heille tarjottiin? Joo, sehän kuulosti, ja itse asiassa unohdin sen tuossa äsken, mutta kuulin siitäkin kuulin tuossa noin, ja se on ainakin niin kuin, mitä varmaan Akikin tarkoitti tuossa, että toivo virinnyt, että tällainen konsulttifirmahan kartoittaa nyt näitä työpaikkoja, ja konsulttifirmahan on tietysti sidottu siihen, että kuinka hyvin se onnistuu hankkimaan ihmisille töitä, niin sen mukaan konsulttifirmakin tienaa, että siinä mielessä ja kuulostaa. Ja tällaista ihan, jos mennään ihan työpaikka kerrallaan, etsitään töitä, niin sehän kuulostaa tosi hyvälle tietysti sitten. Tässä on Voikkaan alasajon kannalta merkityksellisiä päiviä. Viimeinen tili maksetaan kai suunnilleen niin kuin näinä päivinä. Mitä sitten sen jälkeen? No sen jälkeenhän suurin osa tai lähestulkoon kaikkihan, joilla työpaikka ei ole, niin se on ansiosidonnainen päiväraha sitten seuraavat 500 päivää, eli vuosi 11 kuukautta, niin jos ei töitä löydy. Tietysti sit, jos löytyy vaikka lyhyempiäkin pätkiä, niin sehän sitten aina siirretään tätä. Ja 500 päivän jälkeen se on sitten se 20 päivä, vähän reilu. Eräs voikkalainen sanoo meille sitä, että nyt on vasta huomannut tämän suomalaisten keskitasoisen palkkatason, että paperin palkat on korkealla, että ei ehkä kannata ottaa edes suunnilleen työtä vastaan, koska korvaus on niin korkea. Mitä mieltä olet siitä? Joo, no ansiotaso on sehän nyt on aivan selvää, että se varmaan tulee lähestulkoon kaikille laskemaan. Työllistyy sitten mihin työllistyy. Että sitä ei käy kiistämättä, ansiotaso on huono, mutta en tiedä, onko se sitten järkevää ruveta varattumaan 500 päivää on aika lyhyt aika, että se on vain vuosi 11 kuukautta. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Eforen Saarijärven tehtaalta irtisanotut työntekijät järjestivät tänään poikkeukselliset rekrytointimessut uudelleen työllistymisensä puolesta. Messuille saapui 30 työnantajaa selvittämään, minkälaisia osaajia Eforelta on vapautumassa.
Elektroniikkayhtiö Eforen tuotannon siirtyminen Saarijärveltä Kiinaan ja Tallinnaan vie työt yli 80 työntekijältä. Jo aikaisemmin 90 työntekijää irtisanottiin. Irtisanotut eivät jääneet laakereilleen, vaan päättivät markkinoida osaamistaan yhteisvoimin. Ammattilaiset Areenalla messuilla yritykset kutsuttiin tutustumaan saarijärveläiseen osaamiseen. Toiveissa olisi, että saataisiin muutama paikka, mutta se on toteutunut näiden messujen nettisivujen kautta jo. Et nyt me eletään toivossa, että täältä saadaan pari paikkaa lisää, niin sehän on ihan jo loistos saavutus sitten. Me pystytään kyllä laadulla edelleen kilpailemaan, mutta ei hinnalla, valitettavasti. Meillä on jo tällä hetkellä noin 20 eri yritystä ottanut yhteyttä jo pelkästään tämän messumarkkinoinnin johdosta, eli avoimia työpaikkoja. Avoimia työpaikkoja varmaan tulee useita kymmeniä, koska niitä on jo nyt ja uskotaan, että messuilla saadaan kanssa. Työnantajia paikalle saapui 30 ja työhaastatteluitakin sovittiin toistakymmentä. Esimerkiksi paikallisella Soklex Oy:llä haetaan lähes 20 työntekijää. Tämä on erinomainen tilaisuus tutustua Saarella vallitsevan työkantaan, minkälaisia työntekijöitä meillä on täällä tarjota. Ja täällä näkee monestikin on sanottu vaikka ihan sama toimiala, mutta tässä on henkilökemiat ja henkilö itsessään saattaa olla pätevä jollekin muullekin toimialalle kuin elektroniikalla. Lähteekö tällä alulle jopa uusia työsuhteita? Kyllä, uskon ja toivon ainakin niin. Myös tyhjiksi jääville Eforen toimitiloille etsitään nyt kuumeisesti uutta yritystä. Muutenkin Saarijärvelle toivotaan toimipisteitä uusilta yrityksiltä. Vapaita työpaikkoja on tosin paljon jo seudulla toimivalla metalliteollisuudella. Heidän kanssaan lähtee yhteisiä koulutusohjelmia, jossa eforalaiset on mukana. Ja sitä kautta varmaan ehkä luulisin, että melkein 100 työpaikkaa tulee sinne metalliin pelkästään tänä vuonna. Saarijärvellä Keski-Suomessa on pidetty rekrytointimessut, joilla tavanomaiset roolit on käännetty toisinpäin. Yritysten rekrytointivastaavia on pyydetty vieraiksi tapahtumaan, jossa työttömiksi jääneet myyvät osaamistaan. Idean kehittivät matkapuhelin-alihankkijan entiset työntekijät, joiden työnantaja siirsi tuotannon Viroon ja Kiinaan. Kun elektroniikkakonserni Eforen 3. irtisanomisaalto pyyhkäisi Saarijärveltä 82 työpaikkaa, ei täällä lannistuttu. Irtisanotut työntekijät pistivät pystyyn rekrytointimessut, joilla työnhakijat esittelevät itse itseään ja rekrytoivat.